No Liisa on hyvä ihminen ja Liisa on jäätävä poliitikko ja erinomainen valinta. No, Liisahan on meidän ehokas ja räväkkä oululainen nainen. Mun mielestä Liisa Jaakonsaari on tällä hetkellä meidän ykkösmeppi Brysselissä ja toivoo, että hän jatkaa siellä. Aatteellinen sosiaalidemokraatti, jolla on arvot kohdallaan, eurooppalainen osaaja, ammattitaitoinen poliitikko. Liisa Jaakonsaari on ajanut hienolla tavalla suomalaisten etua 5 vuotta Euroopan parlamentissa. Mun näkemyksen mukaan se on yksi parhaista EU-ehdokkaista, mitä tällä hetkellä tästä kaupungista tai valtakunnasta löytyy. No Liisa Jaakonsaari on erittäin rohkea ja kantaa ottava poliitikko, joka kannattaa ehdottomasti äänestää jatkoa europarlamenttiin. Liisa on asiantunteva ihminen. Euroopan unioni on ennen kaikkea rauhaliike. Rauha perustuu demokratialle, tasa-arvolle, oikeudenmukaisuudelle, ihmisoikeuksien kunnioittamiselle. Minulle nämä arvot ovat erittäin tärkeitä.